No niin. Yes. Nintendo. Söpö diabetespeli. Ei kosketa vielä ohjaimeen, kun tässä tulee intropätkä. Nurjus ruudussa. Ui juma. Moro, Gred. Häh? Out of the Blue, the Islandfeld. Tuosta vähän jäi jotakin kontenttia puuttumaan, mutta ei se mitään. Tosiaan, en tiedä, musta tuntuu, että tuosta puuttui jotain. Mutta tämän pelin tarina tiivistetysti on se, että Bowser Junior varastaa Super Happy Treen, super iloisen puun, joka tuo Joselle onnea ja hedelmää. Ja sitten tämä Josin saari muuttui tämmöiseksi kuvakirjaksi ja Josit sairastuivat. Ja sitten Josit, en mä tiedä, kai niitä Joseja varmaan kuoli, kun ne sairastui, mutta sitten syntyi uusi sukupolvi Joseja, jotka sitten päättivät lähteä hakemaan Happy Treen takaisin. Happy Tree Friends. Juuri. Joo. No. Ja siinä tämän pelin tarina aika pitkälti on. Kato Pikselille ja Sumpelle ja Gredelle morjesta. Hei vain, se olen minä. Super Thunder Blade. Tulla lukentua, chat. Tulee vaan, jos haluat. Ja sitten Josit olivat hyvin hämmentyneitä, koska kaikkialla on pimeää ja jotain. en edes seurannut mutta mä jotenkin muistan, että mitä tässä pelin tarinan aikana tapahtunut. Eipä introa tullut kuultua viimeksi, kun vuosikausia sitten sanottu, I am pain is cupcake, I will eat you, I will eat you. Vanha kunnon pain is cupcake. Derplainen katoraa siitä morjesta, ei vain. Heidän tehtävänsä oli kristallin kirkas, heidän täytyy levittää iloa, niin jos heidän on tarkoitus tulla onnellisiksi, pysyä onnellisina niin, että ne pysyy terveinä ja että ne saa pelastettua tuon superiloisen puun, että muistakin joseista voisi tulla onnellisia. Yoshi's Quest for masennuslääke. Herranjestas, tää on pitkä tää intro. En mä edes muistanut. Mä en oo pelannut tätä peliä varmaan johonkin. Varmaankin 8 vuoteen. Milloinhan mä tää ostin N64:lle joskus 2012. Tai jotain tämmöstä. Ja silloin mä pelasin tän vähän niinku melkein 100% käytännössä. Tää unlockasin kaikki kentät ja sain nuo salaiset Josit auki. Mutta joo, loppuksi tää intro jo. Ei tässä silleen kiire, tää on aika lyhyt peli. Käännä sivua ja näet kuinka niin. Onnellisuus kasvaa puussa. Niin onks tää se, missä pitää sitä Baby Marioa aina kertoa? Ei oo. Siinä rupes joku demo pyörii. Mutta tää on ihan eri peli. Joo, tää on vähän niinku jatkoa niin sanotusti tolle Super Nintendo Yoshi's Islandille. Mutta tää on sit niinku pelinä ihan erilainen. Okei, tästä saa valita kenttiä, mitä pelata. Tää on vähän semmonen, että tässä ei niinku pelata näitä kaikkia kenttiä, kun tässä on niinku ensimmäinen sivu. Niin tästä pitää valita kenttä, mitä pelataan. Ja sitten siirrytään seuraavalle sivulle, että jos tästä pelistä haluaa kaiken nähdä, niin tää pitää pelata useampaan kertaan. Niin otetaan vaikka tuo Surprise. Ykkönen oli ihan tylsä, niin ei mennä sinne. Ja sitten myöhemmin pelissä niin riippuu siitä, että kuinka niitä isoja sydämiä kerää, että saako se myöhempiä kenttiä auki. Tässä saa valita Yoshin, millä pelataan. Otetaan punainen Yoshi. Vaihdellaan vähän pakkaa sitä mukaan, kun pelataan peliä. Mut joo. Fun fact! Hassu juttu, jos syöt tämän päivän onnen hedelmän, saat 8 sydäntä. Yksi juttu lisää. Groundboundaa Shy Guyn lähellä, kun olet superiloinen, kyllä. Mut joo, tämä on tasoloikkapeli. Tässä pelissä hypitään ja liikutaan edes takaisin ja tuhotaan tämän mattoa tästä. Toivon. Striimikankeus on hyvin vahvana, kun ei ole nyt varmaan johonkin viikkoon striimannut mitään. Tiki. Siellä on joku. Otetaan munia. Munia?
Score high. There are 12 lucky fruits and 6 ordinary fruits in every course. All courses have 30 melons. These favorite fruits are worth 100 hearts. Eli jos tässä pelissä haluaa niin sanotusti saada parhaat pisteet, niin sun pitäisi syödä pelkästään näitä meloneja. Ja sun pitäisi löytää ne kaikki. Nämä tästä. Niistä saa parhaat pisteet. Että tässä on paljon kaikenlaisia mekaniikkoja mukana, vaikka tää on tämmönen yksinkertainen tasoloikka peli. Ja Shy Guy lähti pakoon. Sinä et pääs pakoon. Ei! Anna tuhna karata! Noin. Tuhna mikäs tää on? Täällä on jotain tämmöstä. Mennään tänne. Oliko täällä semmonen sydänitemi jossain? Joo. Noita isoja kun kerää, niin sitten pääsee muihin kenttiin. Special hearts to open other courses on the next page. 3 hearts are hidden in each course, kyllä. Ja ne paljastaa sijaintinsa päästämällä ääniä. Joo. Tota. En tiedä, tuunko keräämään niitä kuinka paljon. Sitä mukaan, jos niitä löytyy. Mutta mä en oo suunnitellut tätä niinku millään tavalla, että mitä kenttiä mä tästä pelaan. Mä ajattelin, että mä vaan menen tota ihan vaan sitä mukaan, mitä tulee vasta. Mä muistin, että tuo peli ei oikein kertonut tota ohjetta, mutta se voi olla, että kun tätä on silloin joskus skidinä pelannut, niin ei oo ymmärtänyt englantia niin hyvin, että ois tajunnut tuon niinku tutoriaalitekstin tossa. Tää on niinku lapsuudesta tuttu peli. Hyvällä ystävälläni Drakella oli aikoinaan Nintendo 64 -konsoli, johon oli jonka kanssa oli Pokemon Snap ja Pokemon Stadium. Me pelailtiin niitä enimmäkseen. Sitten yksi päivä, kun siellä meni käymään, niin siinä oli mystisesti ilmestynyt lisää pelejä. Siinä oli ilmestynyt Mario 64, Mario Kart 64, Donkey Kong 64 ja tämä Yoshi Story. Ja sitten me ruvettiin pelaamaan näitä muita pelejä. Tämä Yoshi Story on semmoinen peli, mitä me pelattiin tosi paljon silloin aikanaan, että tämä oli hauska. Tuossa oli pieni minipeli, missä piti tasapainotella Subbari! Noita juttuja. Moi moi! Hei Subbari! Subbari! Moi! Kato pikseli. Olen nähnyt tästä Yoshi Storysta vaan pikku pätkiä, mutta mitä on nähnyt, tämä näyttää hyvältä peliltä. Tämä on kyllä ihan kiva peli, että kyllä mä voin tätä silleen niinku suositella. On tää niinku näitä parempia Yoshi-pelejä. Yoshi-pelien taso on vähän vaihtelee. Väsyhartsi, no mitä mä 4 tuntia tuossa nukuin, että vetää parin tunnin päikkerin jossain kohtaan. Hartsi tuli hirveen myöhään tänne. Minä olin jo nukkumassa. Olitko vielä nukkumassa? Joo, Hartsi saapui eilen vieraaksi tänne. Tänään tulee seuraava porukka. Ja sitten perjantaina viimeisenä. Mä haluan ground poundata. Tässä kun saatu kuolemattomuuden, mikä on tuo ihme pieni sydän, niin sitten Yoshi muuttuu kuolemattomaksi ja sitten jos sä ground poundaat vihollista ja muitten lähinnä, ne muuttuu suoraan hedelmiksi, jotka voi syödä. Tämän pelin tavoitteena on tosiaan syödä noita hedelmiä mahdollisimman paljon. Että sun ei oo, tässä kentät ei periaatteessa lopu, ne vaan silleen luuppaa, että sun pitää löytää hedelmiä tarpeeksi. Ja riippuen siitä sitten, että mitä hedelmiä sä syöt ja syöksä niitä niin kuin missä järjestyksessä, niin sä saat enemmän pisteitä. Tämä on ihan erilainen kuin Yoshi-aikaa. Niin on. Niin, eli tässä vaan on tarkoitus kelata mahdollisimman nopeasti. Joo, no ei välttämättä nopeasti, mutta silleen, niin kuin, että mahdollisimman tehokkaasti. Että periaatteessa jos haluaa parhaimmat pisteet, niin pitää kerätä ne kaikki melonit. Konkreettisesti peli, missä pitää kerätä pisteitä, se ei vaan lisää. Joo, ja sitten tämä peli arpoo noita. Arpoo ton Lucky Fruitin jokaisen läpipelun alussa, että siinä tulee sellainen slot machine ja se valitsee tietty hedelmä, niin sit siitä hedelmästä saa enemmän pisteitä kuin sen syö. Ja sit kans riippuen siitä, että millä Yoshilla pelaa, niin niillä Yoshilla on oma suosikki hedelmä. Ja onko niistä saa mukaan? Sitten. Onko värin mukaan? Kyllä ne mun mielestä on niinku jotenkin silleen. Pitää katsoa, että kun mä valitsen jonkun toisen Yoshin. Eli keltaisella olisi tyyli banaani. No ne näkyy siellä valikossa. Katsotaan pitääkö tämä paikkansa. Sumppesoppe sanoi, että missä kalava kun munia tarjolla. Nimenomaan. Kalava, mikset olet täällä? Ui, pelottava kenttä. Mennään Blarkin boileriin. Kalava on töissä. Se on työukko. Tämäkö se peli oli, mikä aloitti Woolworldin?
En osaa ihan sanoa. Oh, tos, minä kattelin itse noita taustoja on ja se niitä pilviä, niin siellä oli niinku ommel. Joo. Kyllä niinku alku, no kyllä niinku ihan alkuperäisessäkin Yoshi's Islandissa on hyvin semmoinen tota askartelutyyli siinä. On se banaani, favorite fruit ja lucky fruit on tota lucky fruit on toi rypäli. Loogista. Tota, banaanilimu Yoshi. Pitääkö mun pelata tällä keltaisella? Tää on selkeästi sulle. No Yoshit on sit samalla tavalla vähän niinku lisäelämiä. Että tota, jos sulta kuolee Yoshi, niin sä menetät sen. Niin tota, sit jos sulta loppuu Yoshi, niin peli päättyy. No. Sä pystyt myös saamaan Yoshin takasi, jos sä löydät kentästä semmosen tota, valkoisen Shy Guyn. Ja pääset kentän läpi, sit se käy tota pelastamassa sen Yoshin. Shy Guy. Joo, se käy pelastamassa. Sitten niinku vangitu Yoshi, se on hyvin Shy Guy. Se on ystävä. Shy Guy, joka on hyvin. Mitä hyvin? Joo, kyllä. Hämmentävän kuuloista. Hämmentävää. Olen hämmentävä. Kankaa tää sitten liitu juttuja. Hui Blark. Tuo on aika rumaa Blark. Hui! Okei. Okay. Super Mario Worldissä se Blark ja sen tai ihan silti. Mä tykkään, että se päästää noita Bowser-ääniä. Anipa 64 peli. Varmaan sen takia mennyt ohi tää. Kyllä. Minä joudun valmistautumaan töihin lähtöön. Toivottavasti. Mitä hittoa? Sun piti olla... Sulla alkaa vasta kahdelta työt. Ethän se mene minnekään vielä. Jumalaut! Et mene mihinkään. Toivottavasti paljon kakkaa. Toivoa. Ei se putos tonne laavaan se. Tuota, hedelmä. Mä näin sitä tiedä, että jos on semmoitteessa hommassa, että pomo on soittanut. Se tuli vähän aikaisemmin. No, tässä on tämmösiä spookyjä, liekkejä ja kaikkea. Pelottava peli. Mutta jos spooky, scary, scary. Siellä on siis kiinni, kun pelaa sitä, niin sitten heti toinen kenttä on tämmönen inferno-helvetti. Hirvee kuumotus. Onko tämä viimeinen kenttä? Niin kuin just silleen, että tää on tämmönen viimeinen. Mä oon tottunut aina Mariossa, että viimeiset maat on niitä laavapaikkoja, niin tota... Miten sä selvisit tosta? Mä hyppäsin sieltä. Laavasta! Näköjään. Yoshin kengät kestää laavaa. Joo. Mä olin ottanut osuman, niin siinä on tota... kuolemattomuusframeja. Niin aah! Silleen pystyy. Jumalauta, kun matkaa menee jo 1 tunti. No. Oho, boltsi! Näitä on melkein jokaisessa Yoshi-pelissä. Ei siinä Islandissa etännyt tuommoista palleroilla, mutta siinä oli paljon niitä... Kyllä siinä, pyöriteltiin niitä Giant Jump-palloja ja muita. Se oli vähän niinku sama juttu. Niin, mutta tuommoista niinku vielä laavaskenaarioa. Niin, mutta kuitenkin pyöriteltiin sielläkin niitä. Kyllä. Noni. Siinä pyöriteltiin kaiken maailman väkkäröitä. Sainko mä yhtään niitä sydämiä? En tainnut saanut. No ei se mitään. Koitetaan seuraavalla kerralla. Eikö sä yhden sydämen saanut sieltä jostain? No katsotaan. Mistä on Yoshi ilme kyllä autossa. Se yksi sydän oli mun muistakseni ihan siinä laavassa. Okei. Okay. Joo, mä taisin ottaa sitten. No katsotaan mitä kenttiä siellä on. Joo, kyllä mä jonkun haarempin sain. Palataan myöhemmin hyviä pelejä maratoonia. Vähän vahtikaa OK:ta, ettei se rupee riehumaan. Mitä? Niinpä. En minä riehuttaa. Sä oot koko viikon riehunut täällä. Niin. Koko viikon. Yötä päivää. Yötä päivää. Onko Niilokin vielä maaten? Kyllä, se tuolla sarvilla roikkuu. Se ei vielä palautunut. Näytä Niilo. Niilo. Näytä Niilo. Siinä se on. Vanha ystävä. Ei oo, Mosse ei päässyt nyt mökille. Sekään ei päässyt, se oli jäänyt väärään autoon. Niin. Oi voi. Yoshit taistelivat rohkeasti Blarkia vastaan ja Yoshista tuli onnellisia. Niilo näytä. Kyllä. Mutta oikeastaan silloin... Joo, sain mä yhden kentän. Cloud Cruising. Mitä? Onko jo lumikenttä? Eikö tää on pilvikenttä? Pilvi. Tässä on niin kauniit pilvi. Nyt ollaan ihan pilvessä. Joo. Otetaan pinkki. Pinkki Yoshi. Silloin se ottaa tumman sinne. Ehkä seuraavassa kentässä. Mikäs paikka tää oli? Tässä pelissä on kans kiva soundtrack. Sitä nyt ei ole päässyt tässä hirveästi kuuntelemaan, mutta... Tässä on vähän tämmönen Super Mario World-tyylinen ratkaisu, että... Tässä on periaatteessa vain yksi biisi, josta on tehty niinku sellaisia eri versioita. Että on niinku yksi melodia, jota on niinku käytetty pohjana kaikille biiseille. Ei, tässä piti hypellä näillä vietereillä.
hyvin on peli muistissa. Ketäs tässä on pääpahiksena? Baby Bowser. Vähän niinku tossa tota... Yoshi's Islandissa ja lähes tunnin kaikissa Yoshi-peleissä on aina Baby Bowser. Lähes eksklusiivisesti. Missä Yoshi-pelissä ei olisi Baby Bowser? Yoshi's Universal Gravitation Game Boy Advancelle, mutta siinä, siinä pahiksena on Bowser. Ihan vaan tavallinen Bowser. No vai, sellaisenkin. No joo. Eikö periaatteessa siinä, mikä se on Super Mario Land, tai mikä se toinen siihen SNESille, niin eikö siinä ole Bowser, tai no se ei varmaan ole Yoshi-peli virallisesti. Meinaatko sä? Siis se Yoshi Islandi. Joo. No siis siinä on Baby Bowser kanssa. Niin, siis hän mutta... kasvaa isoksi siinä sitten, siinä vikassa bossissa. Niin se on kuitenkin Baby Bowser. Joo, kyllä. Joo, joo. Suurenee, kun se kamekki heittää sitä taikapölyä siinä. Onks täällä jotain muuta? Siitä alkaa ihan hemmetin hyvää saunpäin. Tai se synki siitä. Löytyy C-kasetilta. Lähimmistä tavarataloista. Hyvin varustetuista tavarataloista. Anttilan verkkokaupassa. Tässä pelissä on kans tämmönen nuuhkimismekaniikka. Nuuhkis. Tässä voi haistella näitä kenttiä. Ja sitten sä voit välillä löytää sellaisia salareita. Salajuttuja. Ai. Että kun sä haistelet oikeissa paikoissa. Ja ajattelet, että siellä olisi tuota haistanut jotain hedelmiä tai jotain. No siis sä voit löytää hedelmiä sieltä ja sitten voit löytää jotain muitakin mahdollisia salareita. Kaikkea mahdollista voi löytää. Tää. Jos, että jos haluaa niinku kaiken löytää, niin sitten pitää käydä haistelemassa jokaista koloa. Uimatoisilta tipuja syödään ne. Hei, hetkinen. Miten ne tivut on tullutkin? Ai! No, nyt, no se pahoin piteli mut. No nyt on aihetta. Ja nyt, Jumala, nyt saa tota tuhota se. Tulla tänne, saat isän kädestä. Joo. Mulla oli tää alunperin tää peli tota Wii Virtual Consolesta ostettuna. Kun mä silloin tota, silloin kun sain Nintendo Wii, niin pääsin tutustumaan paljon näihin tota näihin retrompiin setteihin. Niin tota Yoshi's Island oli yksi ensimmäisiä pelejä, mitä mä niinku ostin sitten sieltä V-shopista, kun sai nettiyhteydet pelittämään sen kanssa. Ja sitten kun Nintendo 64 hankin joskus 2011, niin sitten tota sitten rupesi huutonetistä koluamaan näitä pelejä, niin sitten sieltä löytyi tota tämä Yoshi's Island. Muistaakseni ihan edullisesti. Ai niin tässä on tämä. Nyt pitää tää munaa tota singota. Ootas, mä koitan mennä siihen parempaan kohtaan. Niin siihen muutut munat? Kyllä. Yoshi menee siihen munaan ja sitten tota, sä saat ohjata, että mihin se hyppää tosta. Tälleen noin. Hurjaa. Ja sit sitä voi kimmotella. Ei tota niinku munaa kuulisi, enemmänkin superpallo. Ei tää oo mikään superpallo. Tää pomppa. Mut ei munat on noin joustavia. No ihan mitä. Riippuu miten ne keittää. Oho, no kantaa chili. Chili? Joo, chili on pahaa. Jos menettää helttiä, kun sä syö chiliä. Paitsi jos sulla on tota musta tai valkoinen Yoshi, ne pystyy syömään mitä niin, vaan. Niin kuulitteko siitä, että ensi vuoden tammikuussa 3DS eShopissa ei pysty maksamaan suoraan pankkikortilla? Ei siellä on muutenkaan pystynyt maksamaan pankkikortilla täällä niin kuin Euroopassa. Että se juttu vissiin koski jotakin Japania. Ainakin näin mä oon sen kuullut, että ne Japanissa lopettaa niin kuin pankkikorttimaksut. Että mä yritin, että Euroopassa sitä ei edes voinut tehdä niin kuin tyyliin viime vuonnakaan. Että... Sun pitää mennä sen nettisivuille lisää pankkia. Joo, tai Switchin kautta niin. Lisätä niitä, tota. Niitä rahakoodikorttijuttuja, niin joo, on lisätä. Että kyllä niitä vielä voi. Tilin kautta niin kuin joo, kun mä ostin Wii Ulle ja 3DSlle juttuja. Tässä tulee tämmönen kisaa, pitää tämän tota, höyhenen kanssa. Pelleille. Pitää päästä mahdollisimman nopeasti maaliin, niin kun tuo Chai Chompi syö noin kaikki meloonit tuolta. Missä? Ylhäältä. Tuolla kulmassa. Tuolla? Joo. Voi miten se on siinä, kun ne yrittää mennä syömään syystä paperhelmelonia. Äkkiä pitää päästä maaliin. Ei, ala se syödä yksi. Ei, en. Ei! Syö! Mitä? Mitä? Noniin. Ei se kerke syötä yhä. Jee. No joo. Ja näistä minipeleistä saa paljon näitä.
Ei mitään hei. Pikseliä, aika moni on sen muistanut väärin tai ymmärtänyt sen. Joo. Ne vähän ehkä uutisoi sen hölmästi. Joo. Kaikki on vaan sillä... Mut kun jossain sanottiin ihan suoraan, että se on niinku, että japanilaiset pankkikortit ei toimi siellä, mut sit joku on ottanut sen ja vääntäneet sitä, että nyt pankkikortilla ei voi maksaa. Mikä? Toki mä en tiedä, mikä tilanne Amerikassa on, että voiko siellä vielä maksaa kortilla, mutta Euroopassa ei ole pystynyt. Mut se varmaan johtui siitä, kun täällä tuli se uusi käytäntö. Tuli se uusi käytäntö, että pitää olla se vahva tunnistautuminen maksuyhteydessä. Että nykyään, kun sä ostat Steamistä pelejä, tai vaikka Switchiltä ostaa pelejä ja maksaa pankkikortilla, niin pitää verkkopankin kautta vahvistaa se maksu. Että, pitää avata se oman pankin se juttu ja sitten tota... Mutta siitä voi alkaa miettiä, että kuinka kauan 3DS kautta Wii U eShop on niin. Vielä pystyssä. No se justiin. Mä veikkaan, että se on vielä joku 2 vuotta varmaan. Mun veikkaus on, että se on 2 vuotta. Niin, tuo se pomo. Joo. Se kiertää vielä kun puuta. Voiko tuolla tehdä mitä? Voiko tuolla tappaa? Ei! Miks sä tapat kaiken? Se satutti mua. Mä otin siitä äsken osumaan. Se ite menit sen iholle, niin vähemmästäkin satuttaa. Okei, sitä ei voi tappaa. Se on tuhoutumaton. Siinä se löllö. Mikäs tosta tulee? Ah, se on koliko. Otetaan nää ensin. Otan siitä viimeinen. Suunnaton määrä koliikkeja. Mutta mitä nyt? Ei, apua. Mitä tapaa? Pomotaistelu. Hetkinen muuten, mikäs tässä tuli? Oh no. Ja sieltä tulee. Kummitus. Peekaboo, who are you? Peekabee. Can't find me. Peekabee. Tämä on pelottava bossi. Hitsi, mä oon nyt harmittaa, että mä en pelannut sitä ekaa kenttää, koska siellä tuli yksi mun lempibosseista. Hyvä tämä ääni, mikä tosta linnusta kuuluu. Plom. Oho, mä toivon, että toi kuuluu tänne striimiin. Toi näyttää EU-lipulta toi tausta. Niin näyttää. PAL-versio. Eli tosiaan se on näkymätön se kummitus. Ja sitä näkyy sellaista väreilyä. Ja niin kuin missä se on. Oho, kato, mä tapoin sen vahingossa. Vahingossa tapoin. Mutta harmittaa, kun mä en saanut sitä ekaa bossia. Olisi kyllä ekaan kenttään mennä, kun siellä on se ihme hattara vastus. Se on niin läppä. Maailman vaarallisin vihollinen, kun sun pitää vaan syödä se. Noniin. No ehkä jos aikaa riittää. Niin, en mä tiedä, periaatteessa sinne voi ehkä mennä katto. Voihan mä tätä yrittää pelata niinku uudestaankin, ettei tässä silleen pitkään mene. Tää on lyhyt peli. Tässä on vaan 6 sivua, eli 6 kenttää, jotka mennään niinku putkeen läpi. Tää okei, tää peli tallentaa noiden kenttien välissä, ettei tätä pakko edes pelata yhdeltä istumalta. Itsellä on oikeastaan kaikki tarpeelliset Virtual Console-pelit ostettu 3DS:llä, joten ei se kauppojen sulkeutuminen niin paha olisi, vaikka kyllä se harmittaisi pikkasen. No kyllä se silleen harmittaa, kun se on kuitenkin, siellä on kuitenkin hyvät tarjonnat justi noita Virtual Console-settejä 3DS:llä ja etenkin Wii U:lla, niin se on vähän pyllystä, että ne pelit ei ole saatavilla sitten, mutta With a closer look, they beat the invisible ghost and saw Castle far away. Page turned and the Yoshi's Crew happier. Niin, niistä tuli onnellisempi kuin tappo kyllä, tossa. Kun vastustajat kuolee, niin... Voi pojat. Jungle Buddle. Tää on pelottava kenttä, mennään tänne. Josta oli se vesikenttä, mitä mä ajattelin. Nyt otetaan se tumman sininen Yoshi. Pidän lupaukseni Oogalle. Joo, tää on tää. Pelottava kenttä. Tässä on hyvä musiikki. Onks täällä jotain haisteltavaa? On! Kattokaa. No, nyt se löysin. No niin, sit pitää ground poundata ja siellä oli kolikoita. Wow. Löysin rahaa. Yoshi toimii metallin paljastimena. Mut joo, täällä pitää uida. Pakonin vesikenttä. Joo. Tässä oli joku vesikenttä, mikä alkaa silleen, että sä oot täällä vedessä. Ja sit sun pitää niinku mennä tuollaiselle palikalle, joka kertoo sulle, miten uidaan. Vai. Sun pitää niinku itse uida sinne. Ei itse uida tutoriaa. Joo, niinpä. Tää on pienimuotoinen vesikenttä. Täällä on näitä itse ihme iilimatoja. Kuolimellekin. Joo.
Tässä on vähän vaikeampi mennä täällä vedessä. Vedessä tuon kielen kanssa, kun sä voit ihan, sulla oli ihan täysi ohjaus tuosta kielestä. Että sä voit niinku analogitatilla pyöritellä sitä ihan mihin vaan. Niin tossa on periaatteessa niinku 0 HP joo, vielä ja kyllä. Sitten jos siitä joo, on osuma. Kyllä, sen verran armoa on vielä. Sidillekin morjesta. Hiipaa morjesta, kaikille morjesta. Hyvää mykkeilyä, joo. Ah, siinä on tommonen kukka. Periaatteessa se... Periaatteessa seuraavassa maassa olisi yksi hauska kenttä, minkä mä voisin ehkä tässä striimissä vetää. Mutta pitää katsoa, jos mä löydän niitä sydämiä tarpeeksi. Tää on vähän vaikea kanssa, kun tässä ei saa niin kauheasti noita munia. Kun näistä ei saa mitään, kun mun syö. Mutta se tää hipaa saa. Mä tykkään, kun toi näyttää tätä nahkasohvalta toi pohja tossa. Se on tavallaan joku, joku tämmönen. Nää on näitä arkisia ilmiöitä, mitä oli jossain myllypurossa, että metsässä oli johonkin ojaa dumpattu joku sohva. Sohva, niin tämä on sellainen. Yoshi myllypurossa. Tämä musiikki on aika villiä. Mä yhtään kyllä muista, missä kentässä mun yksi lempibiiseistä tässä pelissä on, mutta sen nimi oli joku Comeback. Tule takaisin. Mikäs sieltä tuli? Asettui näitä kolikoita. Tässä pelistä oli kans joku sellainen villi urbaani legenda, että sä voit saada liilan Yoshin, jos sä tyyliin keräät. Pelaat kaikki kentät ja keräät niistä kaikki kolikot, mutta se ei ollut legit juttu. Nää oli sitä aikaa, kun menin justiin internetissä ja selailin jotain. Mä selailin tosi paljon sellaisia kaikkia cheat-sivustoja. Game Winners oli yksi ja sitten oli oli jotain muitakin näitä. Joskus IGN:llä ja sitten oli näitä Game Facts-juttuja, mutta Game Winners oli sellainen, mitä me käytiin varmaan eniten. Ja se oli niin hyvin arkistoitu ne kaikki koodit ja muut, ja oli niinku pelien eri versioista ne jutut. Ja... Sohvasta kasvaa pieniä sohvia, normipuro. Kyllä. Juuri näin. Okei, tuolla alla ei oo mitään. Ainakin vähän nopeammin päänyt mennyt kuin se edellinen kenttä. Joo, noita hedelmiä on tullut enemmän. Olikohan se silleen, että tästä piti päästä sinne seuraavalle, onko se sitten seuraavalle sivulle niin sanotusti, hei, täällä kimmeltä, siellä se on. Moi. Sinne jää banana. Banana, no otetaan se siitä. Paa. Moi. Mä en kyllä yhtään muista, kuinka monessa kenttä siellä seuraavalla sivulla on. Näytti vähän kyseenalaiselta toi tuo vesimeloni tummalla pohjalla. Vihreä kuula. Okei, tässä on checkpointti. No checkpointteja tosiaan, nuo nukkuvat tyypit. Ne pitää herättää. Ja sitten kun jos sä oot aktivoinut useamman checkpointin, niin sitten sä voit hypätä siihen päälle ja sitten se heittää sun niinku toiselle checkpointille. Että sä voit varpata sitten niiden välille. Mutta tosiaan tää on semmonen peli, joka pohjautuu just siihen, että sä etsit näitä hedelmiä. Että jos sitten sä pääset kentän loppuun ja sieltä yleensä pääsee joko kentän alkuun tai sitten siinä on niinku just semmonen checkpointti, mistä sä voit sitten hypätä muualle. Oliks tää se? Oi. Ah! Se oli tää. Tää oli se pelottava paikka. Sinne meni sininen. Sinne meni tummaa sininen juuri. Ai se on tiellä. Anteeksi. Sinne meni. Toikas pelottava. Okei, yksi puuttu. Sitten se on kans hyvä, kun nää Yoshista... Siis se tumman sininen. Joo, se kuoli. Tää on kans hyvä tässä valikossa, kun tässä kuuluu näitä Yoshien ääniä. Tää menee vaan hiljaisemmaksi, mitä vähemmän Yoshia sulla on mukana. Aika tarkkia. Joo. Ehkä sen saa jossain vaiheessa pelastettua. Mitä pilasta suunnan, minä pakka? Ainakin Icelandissa, kun sillä tumman sinisellä oli just ne pomot. Niin ne aina, kentät, niin ne teki aina eniten nostelua.
No ne teki niinku kovimman työn siinä. Mietin, mitä nostella. No, sinne meni. Tässä oli kans mun mielestä joku semmonen. Tässä on kans mun mielestä joku semmonen koodi. Ehkä mä näytän sen sitten, kun mä pääsen tän pelin läpi. Ui. Mä rassin syötä on. Älä! Ei! Kalava. Miksi Josi peleissä on niin kuumottavia paluja? Ui. Meinas jännittää. Meinas vähän jännittää. Kalava lopeta. Okei, 5 hedelmää vielä. Kalava lopeta! Näitten laatikoiden pointti on yleensä se, että sun pitää löytää toinen tommonen laatikko. Sun pitää... Ei! Voi ei. Ei, sit kun on Josit vielä itkee tossa. Ai. Moi moi. Kalava on hirveen pahis! Kuvaa ei mitään enää 4. Otetaan vaalean sininen. Voin uskoa. Käydään keräämässä ne viimeiset. Voin uskoa, kuinka traumaattista se on voinut olla, kun pikkulapsella on yksi Josi jäljellä. Kyllä se oli aina ihan kamalaa, kun se niinku oma lempi Josi niinku uhrautui jollekin viholliselle. Se oli aina kamalaa. Sitten sitä aina piti yrittää päästä pelastamaan semmoinen nopeasti, että se saatais pelata. Okei, niin mä juoksen tästä pää vaan. Mä otan... Onks sitä jotenkin ampua tai jotain? Tuota. Kyllä sitä voi mun mielestä ampua, mutta tässä on niin vähän munia tässä kohdassa. Okei, tuossa on checkpoint. Sininen kalava. Tuo sininen ampu muistaakseni vaan vettä, niin se on joku... Okay, ei se oo paha. Se ei vain paha. Niin. Kyllä kuumottava musiikki. Mä en lähde kuumottaa. Minua pelottaa vähän. Saako tulla vielä itse kun on tossa niin paljon noita hedelmiä, mutta kun ei oo munia. Onks se tossa taas ei, on? Ei se on taas se kala! Okei. No okei. Ehkä täällä on yksi vielä jossain. Yksi irtohedelmä. Luuse. Nonni, jes, kenttä läpi. Se oli pelottava. Se oli kyllä kuulunut kenttä. Noniin. Menetimme vain 2 osia. Kyllä tämä tästä. Ei tää olisi tämmönen niinku perinteinen seikkailu, jos joku ei tota... Joku ei joutus kalan joku ei joutus kalan ruoaksi. Noniin. Mutta oli vähän hassu peli, kun tätä pelasi niinku ihan jotain ekaa kertaa. Niistä oli se, että tässä on vaan 6 kenttää, tää on ihan lyhyt peli, mitä hittoa, tää pääsee jossain tunnissa läpi. Mut sit vasta jotenkin myöhemmin ymmärsi sen, että tässä on pointtina se justi, että pelataan monta kertaa ja sitten käydään nuo kaikki eri kentät läpi ja unlockataan juttuja. Ja tälleen, että tää on sellainen Score Attack-peli, tarkoituksena olisi saada justiin mahdollisimman paljon pisteitä. Joo. Mut se oli tänä aikana vielä, se oli jotenkin hassu justiin. Pelaa tästä silloin aikanaan, mutta nykyään enemmän arvostaa rekkiä tällaisia lyhyitä pelejä, mitä on kiva pelata uudestaan. Ei, kaikkien pelien tarvi olla mitään 50 tuntisia. Lots of jellyfish, lots of fish. Ujuma, täällä on paras. Konduktori on saa. Täällä on paras kenttä, Shy Guy Limbo. Hei, Tirmos Bizarre Adventure. Ota vaikka vihreä. Russian Attack alle 15 minuuttia, niinpä. Ihan hirveen lyhyt peli. Mä tykkään tästä biisistä, kun tuossa on tuollaisia puheliääniä taustalla. Ui saakeli. Noin kippuu tonne ruutuun joo päin, eli ainoastaan. Täällä Shy Guide harrastaa Limboa. Voi. Oi. No vaarallista Limboa sen tappaa. Sitten samaan aikaan tuo lakitu tuossa tekee asioita. Otas tää pilvi. Oliko nyt, täällä jotain... Nyt ollaan ihan pilvessä. Oliko täällä jotain salaria? Täällä oli check. Checkpoint piilossa. Jee. Tum. Mitä täällä alhaalla on? Okei. Mä haluan kuitenkin noita hedelmiä kerätä, niin mä haluan liian yläilmoihin mennä.
No niin. Tuolla on kanssa jotakin Nintendon mainontaa tuolla taustalla. Tai siinä lukee vaan Doo. Doo. Mutta tunnistan tuon fontin missä tahansa. Älkää huijatko minua. Ette pysty peittämään todellista muotoa. Ja nyt on pahvihommia tyyliin muuttu joka sen hetki. Niinpä, kyllä. Häh? Ah, mä menetin sen mun kuolemattomuuden, kun mä soin tuon pahan makuisen tyypin. Toi vihollinen muuttaa sen makua. Et silloin kun se on tuonne punainen, niin se on hyvän makuna ja sininen on pahan makuna. Tässä pelissä on makuja. Aina Shy Guy vaihtaa väriä, kun sä teet Crowdbound. Hassu yksityiskohta. Joo, Yoshi on kyllä jäänyt pahvihommiin pitkälti. Se oli erittäin hyvä se Yoshi's Woolly World. Siitä mä tykkään tosi paljon. Se Crafted World oli kans ihan hauska. Oukan kanssa pelattiin se co-opina tossa. Hirveitä olettamuksia väriin suhteen. Tossa keväällä ja se oli ihan hauska peli, mutta siinä oli ehkä vähän liikaa kaikkea kerättävää sun muuta. Se koko ajan yritti tunkea kaikkea uutta kerättävää. Jos siinä halusi 100% vetää sen, niin pitää kaikki kenttä tapaa kuin 10 kertaa. Niin se on ehkä vähän, se kuulostaa vähän puuduttavalta hommalta. Se varmasti on. Niin. Huima. Tää oli kyllä paras kenttä, just niin kuin tuo noin limposaika, että hei, mikäs tuo on? Eikö mulla ei ole munia, mä voin heittää tota siihen. Damn. Ai. Onko mustikka silloin paha? Se voi olla. Ehkä Yoshit ei tykkää mustikoista. Yoshit syö vaan näitä sokeroituja hedelmiä. Oliko siellä jossain se aikataulu? Joo. On se tuolla, jos huutumerkki aikataulu. Missä on se saatanan taikataulu? Ah, vesitippuja. Tää maistuu pahalta. No, se on syy. Tosiaan, kun sä syöt jotain pahaa tässä, niin sä menetät energiaa siitä. Niin, onko se niinkun tän jälkeen vielä 1 kenttä vai 2 kenttä? Yksi kenttä? Mun mielestä tää oli niinku 5. Joo. Tän jälkeen tulee 5. kenttä. Mut joo, tässä on mennyt joku puoli tuntia. Joo, vähän päälle. Voi olla, että tän ehkä vielä juoksis uudestaankin läpi, mutta ainakin muutaman pienen jutun haluaisin tästä yrittää näyttää. Tai sit pelataan tätä hitaasti. Hidasta. Hei, tossa on se Shy Guy! Et mene sinne kuiluun. Mä saan pelastettua nyt sen pinkin tai sinisen Yoshi. No niin. Katsotaan kumman se pelastaa, missä järjestyksessä se ei vaan. Se olisi kello 1 sitten Silent Bomber ja Ujuma. Yellowknight vastin. Silent Hill Bomber. Silent Man Spider Bomber. Ja sitten on Goldeneita. Joo. Porukalla. Goldeneye moniin pelejä. Tämän sen takia minä toin näitä Nintendo 64 kapuloita mukaan. No niin. Nyt pelastetaan. Shy Guy pelastaa jonkun. Joo, katsotaan tämän jälkeen sitten. Ihan kohta. Out came the limbo Shy Guys who kept the beat while the Yoshis danced. And the Yoshis did so with more grace than you'd expect from a dinosaur. Vähän niinku Bubble Bobblen Game Boy-version ohjekirjassa sanotaan, että dinosaurukset ovat suhteellisen kepeitä, joten ne voi hyppiä kuplien päälle. No niin, nyt tulee viimeinen paikka. Okei, mulla on vaan tää 1 kenttä tästä. No ei se mitään. Mega Castle, mennään siinä. Niin, onks tässä erilaisia loppukenttiä? Joo, kyllä. No kun sä saat aina mennä 1 kenttään, se on aina 4 kenttää per sivu. Niin sitten jokaisella... Hei, tuo Shy Guy menee tuolla, se pitää valita tosta. Niin, Shy Guy käy tekemässä pelastusoperaatio. Uima! Sininen tumma sininen pelastettu. Jee! Pinkki jäi sinne vielä. No ei siellä pinkillä niin väli. Otetaan nyt sitten tuo tämä, joka saatiin pelastettua.
Saatiin se nyt tähän linnakenttään. Pelastettiin. Ai niin, tässä oli tätä heilurijuttua. Kohta se... Mie tuli vaan niin iloitsemaan, mie menin takas syömään makkaraa. Jaas. Ok. Asia kunnossa. Joo. Tässä pitää kikkailla näiden heilurien kanssa. Että tuon saa nostettua ylös. Ja tässä se on joku pähkinäsärkiä biisi. Melkein. Ui saakeli. Ai niin, tää oli pelottava. Tää on tommosia valtavia teriä. Joo, kuten on hasardit täällä. Baby Bowserin linna on kyllä vaarallinen paikka. Joo, tässä on bossifaitti, joo. Kyllä, tässä on bossifaitti. Mä en tosta kunnon sanasta ole niin varma, mutta... Mä en oo siitä niin varma, mutta kyllä tässä on tota... Kyllä tässä on tota niinku ihan bossi. Bossi tulee tän kentän jälkeen. Onhan tämä viimeinen kenttä. Mutta on varmaan se näistä linnoista, mitä mä oon eniten pelannut, koska mä en oikein... Mä en silloin kun tätä skidinä pelasin, niin ei oikein ymmärtänyt sitä systeemiä, että miten niitä kenttiä saa lisää. Että ei oikein tajunnut sitä justi, että sun pitää niitä sydämiä kerätä. Mulla on ajatuksena silloin, että pitää pisteitä kerätä tarpeeksi, että saa niitä lisää. Mutta jotenkin silleen... Oi ei... Ylös. Moi. Sinne meni taas. Moi ei. No. Mut hetkinen, jos se vie sen tänne linnaan, niin eikö me sitten päästä vaan suoraan takaisin? Joo, grillaa. No, mäpä tuun grillaamaan. Artsi pelaa sitä vikakenttä, mä menen grillaamaan. Mä tapaan kaikki jossit vaan, sanon bad ending. Joo. No pitää kuitenkin tulla varmaan tän runin jälkeen tekee jotain. Et saa ruokaa, sinä et syö tänä viikonloppuna. Sinä vain juot. Jahas, nesten linjalla sitten mennään. No hyvä, kun eilen tosiaan tuli yöaikaan, niin siinä Lahden ABC:llä kävi sopivasti kaikki nämä aletuotteet, niin tupla-alennuksena. Se on aina parasta. No, mä en niin paljon ottanut, kun mulla oli jo valmi. Salaatti täksi päiväksi. Joo. Se on aina vähän petollista just niin, käy jossain illalla käy kaupassa ja sitten hirveästi jotain punalappuja, niin sitten se vaan lappaa niitä sille mukaan. Itse aina pistää just johonkin vähintään pakastimeen just jotain, että hei, minä siis, otan tämän talun. Niin sä joudut tämän kentän alusta, tai joo, siitä checkpointista, mutta tuossa ei noita... Ne kerätyt hedelmät pysyy tallessa. Voi vitsit. Ai, tää musiikki menee tämmöiseksi masentavaksi, kun on tota helat lopussa. Okei, mä odotan, että tuo leijailee tosta. Joo. Tee Josi. Noniin. Lähpuu. Joo, lähpuu. Onks tässä mitään? Ei. Ei voi nuuhkia. Aliarvostetuin mekaniikka tässä pelissä, tuo nuuhkiminen. Ah, no checkpointti vieressä. Niin mulla on tarpeeksi munia noin. Joo, kai taas masentuu, kun se sininen kuoli taas kerran. Suosikkiväri kuoli. Tonne voi muuten juosta väliin tonne. Tässä voi kuolla silleen, että jos sä juokset tuohon hammasrattaan väliin. Ouch. mulla on muutaman kerran käynyt sillä, mä oon joka kerta yllättynyt silleen, kun tästä on vaan silleen mennyt. Sitten on mennyt tonne alle ja sitten Josi vaan kuolee suoraan siitä. Menee vaan väliin. Oho. Ei mä se Shy Guy. Mä haluan vesimeloni, moi. Mä tykkään tässä kans tosta munanheitosta. Kun tässä voi tähdätä tätä tälleen paljon tarkemmin, että sä voit heittää se ihan niinku mihin vaan. Pelimekaniikka, mikä jäi vaan tähän peliin, mitä toi nuukkiminen tekee? No. Sillä voi tota noita salaisuuksia etsiä. Että tota, kun sä nuuhkit tietyissä kohtaa kenttää, niin Josille tulee sellaisia huutomerkkejä. Sitten kun sä oot oikeassa kohdassa, niin se Josi silleen osoittaa sulle, että tässä ja sit sä teet groundboundia ja sit sieltä löytyy joku salari.
Oli se sitten joku aare tai tota, joku hedelmä tai kolikoita tai sai. Hetki aikaa oli tai... sillä, että onko toi niin kusesti tehty, että toi miakka tulisi niinku tuon vivun korkeudelle, mutta ei. Ei sentä. Mutta jo myöhemmin se Yoshi-peleissä ollut mitään. Miltäköhän Yoshin munat haisi? Vanha kun... Aina tässä on tämmönen 3D-juttu. Yoshi kävelee tota tukkia pitkin tolleen. 2D-peli Nintendo 64. Tämä oli 3D:n aikakautta. Kuka tämmösiä pelejä enää haluaa pelata? Tee peliarvostelija. Gaming in the Clinton years. juuripä. Niitä pitäis kyllä katsoa enemmän, ne on niin huikeita. Mä oon vaan nähnyt sen Kadikaruksen videon yhteenvedon siitä. Joo, mä oon niitä jotain pätkiä katsellut. Niin. Se sanoo, että Toy Story on parempi. Toy Story Mega Drivella, vaikka se Nesillä on parempi kuin Donkey Kong Country. En mä tiedä, jos se vertaa sitä Donkey Kong Country 2, niin sit se voisi olla oikees. Niin, ja mikä tää oli, että Super Mario 64 versus Resident Evil sillä joo, siinä on hyviä näitä vertauksia kyllä just. Oi, oi, oi. Se oli lähellä. Tulossakin voi liiskaantua. Onko se, se on instakill? Joo, liiskaantuminen on yleensä instakill. Mutta nyt on enää pari hetelmää jäljellä. Etelä hetelmiä. Oispa tässä sitruunoita. Ai! Mitä helvettiä? Oispa tässä sitruunoita. Yoshi syö sitruuna. Mitä vittua? Ai. Murskaannuin sinne väliin. Mitä saatana? No onneksi Joseja on vielä jäljellä. Miksi se keltaisen Josin lempihedelmä on sitruuna? Tai sit jos sä syöt sitruunan, niin Josin naama menee silleen. Jos on kaikki kuolee, niin onko se sitten pelialusta? Joo, ei pelialusta, vaan se mun mielestä on ihan vaan siitä kentästä. Et se ottaa sitä niinku tallennuksesta sen periaatteessa. Että kun se tallentaa aina kenttien välissä, niin se ottaa niin. Sen tilanteen sitten siitä. Jaa. No tuota. Katsotaan mitä täältä löytyy. Mä en hyppää tohon vielä, kun se tulee sieltä se... Tuu. Ah, sieltä tuli kolikoita. Häh? Suunnaton määrä kolikkia. Tulis niitä johonkin lisää vai? En mä tiedä, en mä ymmärrä. Minä en ymmärrä tätä peliä. Ei kun mun pitää... päästä tohon. Onks tuolla vielä jotain? Mä häiritsee toi tikitys. Tai jotain noita pitää pyöritellä, en minä tiedä. Oi ei. Mä en tein oikein hiffannut tätä systeemiä tässä. No ei se mitään, jatketaan matkaa eteenpäin. Toivottavasti mä en kuole. No ei, vai mä laittaa koiravideoita. Oh no, voi ei. Eläimiä. Meidän toi Amerikanakin on vähän yksinkertainen. No. Yrittää päästä sohvalle takakautta, ei vaan no. Sitten kiertää. Takakautta. Ui. Okei. Okay. Koitetaan nyt uudesta. Tässä on nyt vähän heikko tilanne, mutta tota, ehkä tää saadaan korjattua. Kun Pekka on saanut pullatuun, niin tulenkin minä takakautta. Ah. Vanha kunnon. No joo. Okei. Jos mä nyt en niinku liiskaantuis tässä. Tuossa ei oikein oo mitään indikaattoria siitä, että koska tuo niinku menee. Koska se liiska. Koska se murskaa. Mä tuolla kummittelee tommonen sydän. Sininen Yoshi on kuollut. Ja se kuoli taas. Saanko minä tulla sinne sohvalle kanssa? Saat tulla. Welcome. Tuolla on tyhmiä Pepsi-juttuja tuolla parissa. Jaa. Perhana. Jaa. Tapoit se vihreän nyt? Näköjään. Ei! Näköjään. Kävi näin. No siellä on vielä tota... Siellä on vielä tuo keltainen ja punainen jäljelle. Onpa vähän. Okei, punainen. Hoida homma kotiin. Kuumottaako yhtään? Ei.
Laitetaan kaikki punaiselle. No joo. Tai on ehkä vähän, kun tässä, on, tässä ei nyt oikein saa helttiä mistään. Mun pitää selvitä tosta murskain kohdasta. Olisikin nyt kerätä edellistä kentästä yksi sydän, jos voin mennä toiseen kenttään. Koska tää oli muistaakseni vähän tää oli vaikeampi näistä kentistä. Meillä. No niin, mitä? Miten se erä riehuu vissiin kuistilla? Jaa. Perkeleen grilli. Ei grillaa tarpeeksi. Erä, et riko sitä grilliä. Joo. Ja monsu vain nauru. Monsu vain nauru. Siellä tapahtuu varmaan jotain tilannekomiikka. Okei. Okay. Oi! Ei, ei, ei. Nyt mä jään tänne väliin. Oi, oi. Apua. Okei. Okay. Odotan tämä kärsivällisesti kärsijänne. Erä jopa oli se, joka riaa. Oliko? Oliko? Kyllä minä tunnistin äänestä. Kyllä minä tunnen sen, joka riehuu. Tuttu kolina. Jep. Oi pojat. Tuota. Katsotaan, mitä tapahtuu. No onneksi tähän on varattu aikaa hyvin. Ei ole niinku kiire. Voitetaan game overin tässä. Ei hetken tullut muuten salari. Mennään sinne. Mennään siinä. Eikö, oliks tässä? Pitääks nuukki? Eikö siellä oli varmaan jotain, mitä mä oon kerännyt aikaisemmin. Siellä oli se yks hepelmä. Mutta tota... Okei, okay, mä... Voi. Pompi vaan! Mennäs tästä nyt. Oliks täällä alhaalla? Oliks täällä joku salari? Ui. Ehkä siellä ei oo mitään salaria. Tänne en tuskalla mennä, tuonne pelottaa liikaa. Voi mietiä, kun tuolla välissä on se sydän. Vai tunnistit äänestä? Tarpeeksi paljon hengannut erään kanssa, niin kyllä tunnista. Moi. Huumattu. Okei. Okei. Missäs patternissa nämä menee? Meneekö nämä niinku 1, 2, 3 vai niinku? Katsotaas. Okei, ne menee kaikki yhtä aikaa. Nyt! Nyt tai ei koskaan. Okei, okay. Yes. Vaikeasta kohdasta päästä eteenpäin. Sitten vielä yksi hetelmä jostain, niin se on siinä. Okei. Okay. Ah, siinä on. Lucky fruit. Let's go. Lucky fruit. Let's go. Joo, se oli tota mun lucky fruitti mun mielestä toi yrry päälle. Voi hei. Bowser! Siinä se on se masennuslääke puhu. Anna se takaisin. What have we here? Mario's little pet. Mario mainittu. I have pets too. Let's all play together. Play nice, you wimpy pet. Hei, sä haluu pelata sun kanssa. I hate guests who throw bob-ombs at my ceiling. Aha! Onpas kuumattomia. Okay. Tästä voi vaan ottaa tuon kuolemattomuuden tuolta puusta. Eiku niin, tää oli tää juttu. Mitä tuo kukka tuolla nurkassa bileettä? Se on tota, mulla on kuolemattomuus päällä, niin tota... Kun sitä voi heitellä noilla munilla ihan perinteisesti. Tai sit sitä voi heitellä pommeilla. Et pommeja voi heittää tonne kattoon niin, että nuo piikit putoaa. Mutta nää tepsii ihan hyvin nuo munat. Jämme! Here's my poem. I'm the king, you die no guy. I'll smash you now, so say goodbye. Aaaa! Se rimmas. Tididididididi. Lisäpisteet, koska rimmas. Joo. Se räjähti. Suojaa. Mun riitti vaan, että se... Eiks tuo ota lämää tuossa? Siihen piti heittää... Niin kuolemattomuus. Joo, mulla on kuolemattomuus. Heitin pommin. Ja mietin niinku siihen halailit sitä, minkä takia sä et ota lämää. Se on kuolemattomuus päällä. Se ehkä vähän pilaten bossiin, mutta... Ow, this hurts. No. I hate you, puny little Yoshis. I'll give you back your stupid, super stupid tree. Besides, it's a fruit stays rotten to me. Happamia sanoi pihlajan marjus. Niin, joka. Happamia sanoi Bowser Junior masennuslääkkeestä.
Kun Josit masentui, kun se puu vietiin pois. Se puu piti yllä onnea siellä. No, ei. Mitäs erä tuli riaan? Nyt saatiin... Niin kuin sitä... Tuli räjäytetty. Tuli remontoitu terassi. Joo. No niin, päivä on pelastettu. Se oli siinä. Oliko se GG? No, no joo. GG! Joo. Yeah. Woo! Kiitoksia! Joo. Kiss, kiss. Kyllä. Supaa. No niin. Näillä mennä. Jos pitää olla mökki. Mokki. Se oli siinä. Katellaan lopputekstiä. Katellaan. Ei oo kiirettä. Tässä on vielä joku yli puoli tuntia aika. Onko? On. Ai, sulla on niin. Ja kun mä olin varannut tähän aikaan, kun en mä ollut ehtinyt pelata tätä, niin... Hei, siellä on Pucci! Niin on. Ensimmäisessä kentässä olisi ollut Pucci. Olisi pitänyt, jos mä olisin treenannut tätä, niin mä olisin ottanut puoli tuntia pois tästä slotista, mutta en mä yhtään sitten muistanut, mutta... Niin sulla on yhteen tässä... asti, joo. Mutta kyllä tässä jotain muuta pelailen. Mä voin pari juttua näyttää tästä Yoshi-storista. Näytä, joo. Näytä vaikka se eka bossi, mitä se... Joo, mun pitää päästä sinne asti. Joo, mä haluan näyttää sen, koska se on niin hieno. Ja sitten tässä kirjoitetaan tää tarina, miten sä käyt noin kaikki kentät läpi, niin se kertoo aina vähän erilaisen tarinan riippuen siitä, mitä kenttiä sä oot pelannut. Blarke and the lava were scary, Yoshi's bravely fought their way through. Alun perin kettu totesi, että ne on rypäleitä, jotka maistuu happamilta, mutta suomalaiset eivät tuohon aikaan tienneet mitään rypälen nimistä hedelmää, niin se lokalisoitiin ainoisiin marjoihin, joita kasvaa puussa Suomessa. Aijaa! Siistiä! Lore! Enpä ole ikinä ajatellut. Mä oon aina ajatellut, että se on vaan niinku pihlajanmarjoissa. No kyllä pihlajanmarjo maistuu oikeesti happamilta, niin kyllä niin, pitää mutta, paikkansa. Niin, mutta että tuo kettulore on niinku jostain muusta hedelmästä, niin, jostain muualta tullut, kun niin, ajatellut joo. Vaan, että se on niinku suomalainen juttu. Että... Jännä. Sekin on vaan lainattu. Niin suomalaiset ei keksi mitään. Iskelmämusiikkikin on vaan varastettu. Niin. Kauheeta. Yoshi didn't want to become fish bait, so they quickly swam away. Paitsi se tumma sininen, se syötiin. Tää on kurvi. Ja vaalean punainen. Sininen vielä syötiin 2 kertaa, niin. Minä näin! Eikö se ensin syötiin ja sitten se murskaantuttaa sinne puristimme. Kuka siellä chatissa sanokaa, että tästä tulee I am pain is cooking, I will eat. Niin joo, se oli se biisi. Kumppahan sen taas todettiin. Yoshi is finally got to Castle in the final page of the storybook. Mitä siellä tapahtui, minä en tiedä. Behind all the noisy machines, Baby Bowser guarded the tree. Hui, tuosta tavasta tuli se. Joo. Bowser was a tough baby, but bad guys finished last. Yoshi is one. Selvä. All well that ends well, the Yoshi's had to broken Bowser's spell. Kato tuota tummasinissa, se on niin niin. Super happy tree was back. They jumped for joy with their fruity snack. Punainenkin on niin iloinen. Olin niin onnellinen. Ja Yoshit elivät onnellisina elämänsä loppuun asti. Loppu. Sitten murskaantuu tuonne kirjan välillä. Tai ainakin siihen seuraavaan seikkailuun asti. Jep. Kunnes seuraavaan kerran... Kato, onnellinen loppu. Kunnes seuraavaan kerran story is happy end. Happy end. Onko tässä bad endi? Ei. Itse asiassa voisi saada bad endi. Ei ihan hyvä vaan. Joo, tästä tulee vielä nämä lopputekstit. Ei vidumankin. Happy end, kyllä. Picturebus design. Tätä peliä on tehty. Tässä pelissä on ollut tekijöitä. Ja Takashi Tezuka oli tuttu nimi tuolta ainakin. Että se on ollut monessa Mario-pelissä messissä. Picturebus programmer.
Kazumi Totaka oli tähän säveltänyt soundtrackin. Ja tässä on piilossa tuo Totakan tuo biisi, kun tuolla kenttävalikossa, Trial Moden kenttävalikossa odottaa tarpeeksi pitkään, niin soi toi Totakan biisi. Miksi on sinne piilotettu? No se on eri, melkein kaikissa peleissä, missä se on ollut säveltäjänä, niin sen biisi on piilotettu. Okei, se on jo piilotettu eri paikkoihin, että se on Mario Land 2. Miamoto! Se on Mario Land 2. Hei, Miamoto! Hei, Miamoto! Se on Mario Land 2. Se biisi, se on Pikmin 2. Luigi's Mansionissa, tässä Yoshi Storissa, Mario Paintissa, tuossa Animal Crossingissa se biisi on kanssa. Oho. Tosiaan kun se KK Slider, se perustuu siihen Kazumi Totakaan, sen japanin nimi oli, eikö se oli joku Totakete? Ai joo. Ja se perustuu Kazumi Totakaan se hahmo. Aika siisti, enpä ole. Aina on peli pitää muistaakseni resettaa tästä. Tirmo, paina reset-nappulaa. Mikä on reset? Se. Ei sitä. Se vaan. Niin on. Niin on. Aina kahvasta kruunia. Vetää Tirmo vetää kaseetin irti. Miksi nappi edes on siinä? Okei, tänne tuli nyt näitä kenttiä, mitä mä pelasin aikaisemmin. Että tässä on tosiaan paljon kenttiä. Tuommoinen niinku kerää kaikki kenttä. Joo, tässä on joku 24 kenttää yhteensä. Ja eikö Totakas-songista ollut käytetty joku pätkä Game Boy-kameran easter eggeihin? Vissiin joo. Kyllä siinäkin taisi olla varmaan joku. En mä muista mitä ne kaikki oli. Että nuo mitä mä luettelin, niin ne ei ollut kaikki. Mennään tuonne Storymoneen takaisin. On aika mielenkiintoinen, mitä siitä Game Boy-kamerasta on niitä easter eggeistä. Joo. Mikä se on se I Am Beautiful vai mikä se nyt on näitä? Joo. Hämäriä kuvia. Siellä on vaikka mitään erikoista. Oispa Game Boy-kamera. Nyt kaikki jusit ovat taas hengissä, kun peli on aloitettu alusta. Yeah. Katsotaan, jos mä saisin itselleni nopeasti. Jos sais bad ending. Niin, jos sais bad endingin tässä pelissä. Jos pääsis nopeasti sinne kolmas kenttä. Tappamalla kaikki. Joo. Genocide ending. Jep. Mä tykkään, kun on Shy Guy säikähtää, kun niitten hedelmän varasta. Mie niitten muuas. Mä näen vieläkin painaa sen niistä Game Boy-kamera easter eggeistä. Okei. Okay. Aina tässä tää ihme... Hei, tässäkö tuo ihme norhia? Kyllä. Pack Eater, mikä sen nimi oli. Okei. Okay. Slashissa sen nähny ja ihmetellyt niitä ihmeitä. Mikä helvetti se on? Mikä se on? Sit on aina niinku ajatellut, että se on joku niitä... Varsinkin se Why Are You Running -kuva. Ai onko siinä se kaveri kiitos? Why Are You Running? Why Are You Running? Mikäs tässä oli? Tässä on taas tämmönen juoksukilpailu. Se on taas se Giant Jumpi syöpöttelemässä. Giant Jump? Et syö niitä minun hedelmiä sieltä. Ei, älä jää jummi. Tuo pahinta jäädä noihin kupliin jumiin. Meni läpi, joo. Mä haluan päästä Mä haluan pelata tää hattaraprosenttiin asti. Hattaraprosentti? Joo. Tää peli kans muistaakseni esitteli nää Yoshille vakinaiseksi jääneet äänet. Nää kaikki... No kaikki Yoshin vähän niinku puheet. Että tää on niinku ensimmäinen peli, missä on ollut nuo, ja ne on ollut Yoshin ääniä siitä asti. Noniin. Tänne kun backtrackkää, niin täältä saa noin kaikki hedelmät tyyli. Ja sitten nuo vihollisetkin muuttuu hedelmiksi, kun on tuo kuolemattomuus päällä. Onks toi kuolemattomuus lopulta on? Ei oo, se kestää tietyn aika. No nyt se loppuu. Oliks täällä vielä yksi hedelmä jossain? No ei tietenkään. Onko tässä sitruuna? Ei oo. Mä heitin sitä aikaisemmin, että voisi olla sitruuna. Lemon! Se Why Are You Running -kuva oli Aki-yhteydessä johonkin minipeliin siinä. Se pitäis olla semmonen, että jos ei syö sitruuna, sen naama menee silleen solmuun. Kun se syö se. Liiankin ympäät. Tai sen kuolee välittömästi. Ei! Insta-kill. Kana chili. Niin.
Jep. Yoshi-story jatko-osa sitruunoille. Tai sitten Yoshi on vaan silleen, ei jumalauta, saatanan paha hetelmä. Mikä oli suomalainen elokuva tai joku? Konstan pylkkärä. Joo. Siinä se, kun kävi ostamassa uusia hedelmiä kyläkaupan. Miten näitä käytetään? Sitruunoita. Sitten se vaan purasee ja siitä kyllä, ei edes kuori mitään. Niin. Joo. Pitää päästä eroon näistä paskuista paprikoista. Olispa tässä paprikoita. Kaikilla Yoshi-story, kaikilla meemihedelmillä. Me päästään kakkoskenttään, vedetään siellä joku nopeasti ja sitten se oli ihan vaan se kolmannen mestan eka kenttä, minne piti päästä. Mie en nähnyt Poochin. Koska Mä en päässyt niin pitkälle. Missattiin Poochi. Olis mennä pidemmälle tuossa ekassa kentässä, niin sitten oltais nähty Poochi. Mut kyllä se taisi jossain muussakin kentässä. No, mie voin googlettaa. Sinä voit pelata tätä peliä itse. En oo mistä Poochi. Mikä on? Älkää olko noin järkyttyneet, ihan normaalia. Kannattaako, että en oo kyllä ennen näitä maratonpelejä taas, niin kyllä 6-0 on ollut moneen vuoteen mitään. No joo. Pari kertaa. Eikö tää 6-0 jäänyt viime vuonna tyyli tänne mökille? Tai et sitä ei niinku edes, se jäi niinku pakettiin. Joo. Et sitä ei tyyli edes kytketty sen jälkeen. Niin oli kyllä, joo. Silloin oli viimeksi mökkimaratonissa, niin sitä ei sitten kytketty ennen seuraavaa mökkimaratonissa. Kyllä. No sen takia me just ajattelin niin kuin viime vuonnakin, että olisi kiva just jotain 6-4 pelata enemmän. Mutta meillä on nyt vähän semmoinen kyllä täällä on enemmän. Maraton, niin kyllä täällä on... Siinä on Poochi. Onko huutaan jotain? Mitä se muuntuu muutiin se? Tuu tänne sanoo. Mutta siinä on Poochi. Tässä oli tämmönen. On siinä pari peliä, mitkä pitäisi Poochi kanssa vinkkaa, jos täällä on jotain niin kuin juttuja. Käskörässä olisi ollut 6-4 silloin. Niin oli. 9 €. Nyt. Joo, pelattiin kyllä. Ai niin! Totta, sieltä olet sen lumilautapeli. Joo, me pelattiin Snowboard Kidsia. Älkää huijatko katsojia. Niin mä muistin, että kytkettiin se sitten. Joo, no se oli se juttu justi. No se oli se juttu justiin silloin, että mä sanoin, että hei, vois onko täällä N6-neonen kiinni? Ja sitten sanoin, ei sitä on mökin jälkeen kytketty. Niin sitten kytkettiin, niin se pelattiin Snowboard Kidsia. Joo. Kai me taas Stadium 2 pelattiin. Reimen Snowboardin. Täällä on kanssa tällaisia bongusereita. Kirottavia tuntia. Viina sitten on katsoi. Oikeastaan! Miksei PS1 Herkules pelata maratonin? Jaa. Tuli noista luurangoista. Kalaava voisi pelata se samoilla läpille. Mut eikö se ole se uuden vuoden juttu? Maratonissa sitten. On. Uuden vuoden se voisi olla niinku 2 kertaa vuodessa. Joo. Joka uusi tulos. Se on kuin Salmusirran joulutervehdys. Niin. Mä haluan uuden version Salmusirran joulutervehdyksestä, että se on vaan se, että se on vaan striimi siitä, kun nauhoite siitä, kun kalava pelaa Herkuleksen. Se näytetään televisiossa. Hui. Ammu sitä äkkiä. Tuo se sun huma. Ei niin sanonut. Mä ajattelin, että sä sanoisit. Se olisi jotain, mitä sinä sanoisit. Eikä ole. Oi se heittää kiviä. Älä kuole! Ei oo röökiä, mutta ota kivi. Saaks ton piirin? Joo. Otetaan se. Jos mä nyt pääsisin siihen. Vau, wow, täältä sai munia. Eikö hetkinen? Täällä oli salari. Se oli piilossa se ruukku. Kun kuulet tämän äänen. Joo, niinpä! Oi ei, täällä on tämmönen... Ei kyllä ollut ihan puputupunnassa, mutta hienoa ääntä. Kuunneltiin eräänkänsä C-kasettitarina tuossa matkalla, niin puputupunnan tarinassa oli semmoinen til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 i. Jeesus. Naurettiin vaan se, että mitä. Niissä Disney-kasetissa on aina se sama ääni. Niin on semmoinen taika. Niissä on aina tuo harppu. Taikaharppu. Niin, harppu on niin. Harppi. Se tosi psykedeellinen Aladdin tarina. Ainoa
Ainoa mikä tommonen äänikirja mulla on ollut tosta Ytökön eläimästä. Oikeesti? Ei, mä unohdin sen, mä unohdin tuoda sen Super Mario -kuuntelukaseetin. Just meinasin kysyä, että onks olemassa tuo Super Mario -satukaseetti? Mulla on se! Mä löysin sen konsolinetistä silloin keväällä. Mutta mulla ei oo itellä missään mitään millä vois kasetteja kuunnella, niin jos mit? Tuoda mä se. Mä oon mökkikasetti soittamassa, että toimii. Mulla on vanha mankka, siinä on C-kasetti ja CD-levy. Nyt saat kuulla jännittävän tarinan. Meillä on ainoa kasettimankka, mikä toimii, on semmonen lasten punainen semmonen mikrofoni. Ai se pieni. Ooka, mitä helvettiä, sanoo leijona ja rosti. En tiedä mihin juttuun liittyy. Tarkenna leijona, tarkemmin. Ehkä se on konteksti meni jo. Tarkemmin ajattelen tarkemmin. Toisaalta se voi viitata kaikkiin mun juttuihin. Niin, no aina. Se on aina silleen, ohka, mitä se on aina jonkin verran, mutta viivetti. Tuli vaan mieleen, että onkohan se delay-asetus siellä niin kanavalla mikä, että ei ole varmaan päällä. Ei mitään hajaa. Se niin kuin matalaa viive-asetus. Puputupunaan liittyen. Niin, puputupunaan joo. Ai niin, se tilililililililili ääni. Mitä helvettiä puputupun. Erä voi vahvistaa tämän tarinan. Siinä on semmoinen tyhperä ääni. Se on hyvä se Spider. Me voidaan kuunnella. Niin, me voi hakea sen kasetin. Me voidaan kuunnella se. Laitan sen tässä striimissä vaan päälle. Nyt kuuntelemme Puputupunan tarinan. Copyright strike. Äkkiä striimitauolla. Mä en usko, että... Satukasetista copyright. Mä pidän sitä vähän epätodennäköisenä. Ei sitä ikinä tiedä. Löytyy äänikirjastosta. Tuu tänne sano. No jotenkin voisi taltioida ja laittaa tonne jonnekin arkistoihin. Ripata ja sit skannata ne Se on tää pilvikenttä. Tää tarina ei kerro siitä, että miksi helvetisti kuuntelet jotenkin Puputupun. Miksi ei? Miksi ei? Tarinoita! Matkan varrella! Kyllä me kuunneltiin Miina ja Manu tarinoitakin. Okei, erää, please. Aikuiset ihmiset, täällä jotain lastenpelejä pelaa, mitä helvettiä. Ja matkalla kuuntelut... Se raja pitää johonkin tämän. Tämä on aivan eri asia. Tämä on nyt aivan eri juttu. Niin tämmönen ihan pikkulaisten peli. Niin, pitäis tämmönen... pelata Call of Duty Modern Warfare 2. Pitäis pelata GTA:ta. GTA tai CS, missä tapetaan GTA ihmisiä. GTA RP. Ne on aikuisten pelejä, kun niissä tapetaan. Aikuisten pelejä. Pelataan ja pannaan. Se on kyllä hieno peli. Minähän en pelaa videopeliä, jos siinä... Sun pitäis pelottaa. Se on Princess Tomato. Ai saa. Ai vittu, se on... Minä en ole vieläkään nähnyt sitä playthroughta siitä, että minä haluaisin oikeesti nähdä. Siinä on aikuisten peli. Muistan sen 8-bit. Jos minun pelissäni ei ole... No on täällä aikuisten peli. Täällä on Silent Bomber. Ja Pimp My Ride. Minä en pelaa pelejä, jossa... Ja Italiassa aikuisten peli. True Crime. Ei True Crime. Se on onneksi yöaika. Se on lasten peli, se True Crime. After Dark. Saat siellä tähän nyt sen pomon, mitä se on. Joo, kyllä. Tuutko sä leijona hostaa siihen? En mä, muuten tulisi, mutta pitää olla 20 aikana pelaamassa. Tässä pitää mennä näillä madoille. Pidä vaan niitä Megaforcea. Kaalin madoille. Nää Barbie on aikuisten peli. Siitä leijona vaan pärisee pärrää. Minä en pelaa peliä, jos ei se sisällä väkivaltaa, huumeita ja seksiä. Ai joku, me tehty muutakin kuin pelattuja vaan. Niin. Oi voi. Jos tähän lähtis valmistautua. Kun ei oo pelaamassa, niin mitä sitten muuta? Minä tästä lähdenkin panemaan asioita oikeaan järjestykseen. Mikä kääntyy aina silloin, kun joo, tässä on sellainen gimmikki tässä madossa. Tää kaalimato toimii näin, että se kääntyy. Missä se on se salari, mitä mä etin? Koska tässä kentässä oli ihan hauska tommonen secret juttu. No, eikö sun pidä haistella niin? Ei, kun se oli myös joku putki vaan jossain. Ei, se jäti puikki. Olis vielä tuon sinisen Yoshin voinut jollain tavalla tappaa tässä. Noo! Ei sitä saa tappaa! Okei, tossa oli toi sydän.
Olikohan se, hittovi, kun mä en nyt yhtään muista sitä salaria, kun se saattoi olla just joku sellainen, että pitää hypätä alas jostain. Ei hetki, onko se, ei se tää ollut, okei, tossa oli vaan kolikoit. Ehkä se oli täällä ylhäällä jossain, kun se oli vaan joku putki, mihin menee, ja sitten siellä tuo semmonen lauma noita shaigaita. Ja sit sieltä saa sen kuolemattomuus sydämen, niin sit sä pääst kentän välittömästi läpi, kun sä vaan syöt, laitat ne kaikki hedelmiksi. Kun mä nyt en ihan muista, että missä kohdassa se oli. Onko se tässä? Eikö se oli tässä muuten? Se oli täällä. Katsotaan, oliko se täällä. Joo, se on just tää paikka. Tossa annetaan noita munia silleen, että käytän näitä. Mutta tota, tässä on tämmönen. Niin. Sieltä ne tulee. Sieltä ne tulee. Ihan kohta. Aaaa! Yes. Kaksi hedelmää. No ne tulee takaisin vielä. Ai, minä ajattelin, että se missasit ne kaikki. Missasit? Ne tulee takaisin vielä, mutta katson kestääkö tuo ihme kuolemattomuus tarpeeksi pitkään. Joo, ei se kestänyt lol. Niillä oli vissi, olis niillä hedelmiä kuitenkin tossa ihan pirusti. Ei nyt mennyt ihan, ei nyt menny ihan suunnitelmien mukaisesti. Ei, venivät vaan sulla. Joo. Okei. Okay. Ai niin, täällä oli tää lohikäärmeen juttu. En mä tätä muistanut ollenkaan. Toimiks sekin samalla tavalla? Joo. Toimiks se samalla tavalla kuin kahlimadot? Joo. No niin, yksi vielä. Eikö se oo chili? Ei sitä. Ah, siinä se on, no niin. Njom. Nyt tulis tässä näin, että lohikärme syö. Niin, ruuskis. Njom. Ei. Nyt tuli tää pelottava bossi. Tuo on hyvä tuo. Murisee tuo. Voi ei. Voi ei, sieltä tulee. Oh lord, he coming. Minkä näköinen? Aika hirveä. Slurpity slurp. I'm so sweet, you can't lick me. No niin. Sehän nähdään. Olen niin makea, et nyt voi tätä pitää, minua. Nyt tätä pitää lipaasta. Ai jaa. Jätkä syö sitä oikeesti. Yeah. Sinne meni. Se oli siinä. Aika hauskamaksi. Sinne meni. Ja sit toi Josi on niin autoa näköinen, kun se söi. Se maistui niin hyvältä. Hän oli niin makea. Niin. Paistatte hyvin suolaiselta. Siinä oli suolainen jälkimaku. Okei, tämän mä halusin näyttää tästä. Mutta tuota, tässä on vielä yksi jännä juttu, mikä mun pitää näyttää. Ainakin yksi juttu. Sitten voi ehkä vetää jotakin pientä fillerin-peliä ehkä hetken. Mitä tuolla Nintendo 64 antimissa nyt olikaan? Räjähtävä röyhtäys, kyllä. Minä olisin nää bobon päätti. Klaus said to the sky, Yoshi's were afraid of falling, but they walked on the clouds anyway. Tai kun jokainen näistä on sanonut, että Yoshia pelottaa, mutta ne tekivät asioita kuitenkin. They met Cloud and Candy, who was mean, but tasted sweet. Page turn and the Yoshi's grew happier. No niin, varmaan kun se on vähän lipaista. Niinpä, kyllä. Niin makia. Ujuma. Mä näytän tän vielä tästä nopeasti, mennään tänne kenttään. Tässä pelissä on koodi. Koodi? Katsotaan muistaaks miten se koodi tehdään. Hei, tässä kentässä on mun lempibiisi. Kiva, että mä pääsin tänne. Miten se oli joku? Ah. Tää oli joku semmonen, että piti näppäimiä painaa. Oiks joku LR? ZRL, AB, start, E. Miten se oli? Pitis mun painaa L ja näitä nappeja. Joo. Tässä voi kuolla. Miks? En mä tiedä. Siis oikeesti, että tässä on koodi kuolemaan. Kyllä. Joku mä näen L, R, Z, R, sitten tyyli A tai B, niin sä vaan kuolet. Tapan ne kaikki. Ei!
kamala. Oi ei. Masis. Tää on se bad ending. Tää on se bad ending. Nyt se löytyy. Onko typerä koodi? En mä tiedä, oliks tässä. Poistakaa se internetistä. En muista, oliko tää. Ei tässä tainnut mitään muuta olla, mitä mä halusin näyttää tästä pelistä. Mutta tämä oli Yoshi's Story. Tää on ihan hauska. Joo, nyt se näyttää, että sieltä voit aloittaa. Options. Clear. Uimman täällä oli monoääni niinku defaulttina. Oho. Aika kova. Vasen korva nautti tuosta. mä voisin ottaa sieltä, no vaan tää on vaikka boost move. Okei. Pelaillaan tätä hetki.